Onko sun niskalle tapahtunut jotain? Mua kuristettiin. Kauheeta. Kuristettiin. Tää oli vähän niinku oma vika. Mä haluaisin nähdä sut uudestaan. Ei kohdat se sun kahdella jalalla. Asia on niin, että mä oon tavannut yhden mukavan naisen. Hilja! Tosi lupaavalta vaikuttaa. Isi, tässä on Satu, mun soitanopettaja. Mua pidin sua jotenkin ihan erilaisella tyyppillä. Tai siis se on vähän harmaana. Valtiattaren lemmikki. Ootko? Ootko? Isi, avaa ovi. Onko kaikki muumit laaksossa? Mitä tarkoitat? Että oletko menettänyt järkesi? Joskus olisi vaan kiva tehdä jotain ihan muuta. Jotain tavallisia juttuja. Eikö sustakin? Kulti, en mä pidä tavallisista jutuista. Tuhma koira.